Lahdessa paikalliset ovat huolestuneet ympäri kaupunkia esiintyvästä omituisesta käytöksestä. Ilmiöstä huolestuttavan tekee se, että se leviää kovaa vauhtia ympäri kaupunkia, eikä sen alkuperästä ole varmuutta. Vaikuttaisi vahvasti siltä, että päijäthämäläiset kokevat spontaania tarvetta roikkua ja kieppua satunnaisten tankojen ympärillä. Paikantaneet Lahdessa ilmenevää omituista käytöstä tänne Vesijärven kadulle. Nyt meillä on mahdollisuus selvittää, mistä tämä käytös johtuu. Anteeksi, neiti, voitteko selvittää, mistä tässä on kyse? Mä en tiedä, mitä tää on. Mä en tiedä, mitä muuta mä voisin tätä purkaa. Kiitos Muove-klubin. Mulla ei ole enää tyhjää.